Niin, tervetuloa Petri Kokkonen, Jyri ja Hanna-säätiön toimitusjohtaja täällä. Tarkoitus olisi puhua meidän uudesta hienosta kiertotalouskorttelista. Toivottavasti aihe kiinnostaa kovasti. Kiertotalouskorttelihan on tuolla Helsingin Jätkäsaaressa ja se on osa Helsingin kehittyvä kerrostalo kehitysohjelmaa. Tontin on siis luovuttanut Helsingin kaupunki tätä varten. Kehittyvä kerrostalo teemana, kehittämisteemana on meillä ollut rakentamisaikainen kiertotalous ja kohtuuhintaiset ja toistettavat kiertotalousratkaisut. Rakentamisessa tulee toteutumaan vähähiilisyyden lisäksi kohteen uudelleenkäyttö, purettavuus ja korjattavuus koko sen elinkaaren aikana. Ja kohteesta tulee yhteisöllinen kiertotalouskortteli konseptimme mukaisesti. Eli asukkaiden yhteinen yhteisöllinen toiminta on hyvin tärkeässä osassa jo suunnitteluvaiheessa. Sen lisäksi suunnitteluvaiheessa keskitytään tähän kiertotalouden teemaan, koska kiertotalouden toteuttaminen rakentamisessa lähtee hyvin pitkälle suunnitteluvaiheen ratkaisuista, niin olemme nimenomaan pyrkineet siinä vaiheessa etsimään rakennusteollisuudelta uuden tyyppisiä materiaaleja, jotka sitten soveltuu tämmöiseen kiertotalousajatteluun. Ja eri rakennusosien dokumentointi on hyvin tärkeää jo suunnitteluvaiheesta itse toteuttamiseen asti. Kortteliin tulee valmistumaan täysin esteettömiä asumisoikeustaloja, asuntoja ja sitten myöskin seniorivuokra-asuntoja. Tämän lisäksi kohteessa tulee olemaan yhteistiloja asukkaille ja mahdollisesti muillekin toimijoille, palvelutiloja ja sitten liiketiloja. Yhteistilat sijaitsevat eri puolilla rakennusta, mutta keskittyen ennen kaikkea samaan kohtaan, mihin nämä palvelutilatkin, eli pyritään luomaan asukkaiden yhteinen oleskelu ja tämmöinen niin yhteistoiminnallinen tila, jossa sitten on riittävästi erilaisia yhteisöllisen toiminnan mahdollistavia toimintoja ja saadaan asukkaat yhdessä toimimaan helpommin. Hankkeen toteuttajana tulee olemaan YIT ja rakennuttajana Jyri ja Hanna-säätiö. Arkkitehtuurisuunnittelusta on vastannut Arthouse-arkkitehdit ja muusta suunnittelualoista A-insinöörit. Ja A-insinöörit on ollut mukana myöskin tässä kiertotalousvaiheen suunnittelutyöpajoissa. Eli veimme hyvin systemaattisen kehitysohjelman jo alkuun läpi siitä, että mitä tämmöinen kiertotalouskorttelisuunnittelu käytännössä voisi tarkoittaa. Tämä kiertotalouskortteli on lajissaan ensimmäinen Suomessa. Muualla Pohjoismaissa on kiertotalouskohteita tehty liiketilojen puolelle, mutta Suomessa ei ensimmäistäkään asuinkerrostalo käyttöön olevaa kiertotalousrakennusta ole tehty, saati sitten korttelia. Tällä korttelimaisuudella saavutetaan se, että myöskin tämä asumisaikainen kiertotalous voidaan toteuttaa, eli on huomioitu tilojen käytössä, korjattavuudessa, asukkaiden toiminnassa ja asumisen konseptissa kiertotalousteemoja, jolloin kortteli tulee olla hyvin pitkälti tämmöinen suunnannäyttäjä siitä, mitä kiertotalousajattelu voisi olla sekä rakentamisen että asumisen aikana, ja mahdollistaa myös sen, että kortteli on ikään kuin tämmöinen kehitysalusta uusille ideoille ja uusille suuntauksille, mihin suuntaan rakentaminen Suomessa tulee kehittymään. Ollaankin toivotettu tervetulleeksi monenlaisia toimijoita, joilla on intressiä kehittää omaa kiertotaloustoimintaa, ovat he sitten materiaalitoimittajia, palvelutoimijoita tai muuten vain alan kehittäjiä, joita kiinnostaa ympäristövastuut ja ylipäätään toiminnan
kehittäminen omassa liiketoiminnassa. Meidän Yrianna-kotien keskeisenä toimintaideana on yhteisöllisyys ja nimenomaan niin, että se yhdistää eri sukupolvia. Monet suunnitteluideat toimii sekä seniorikansalaisille että lapsiperheille, varsinkin tilaratkaisuiden osalta ja näiden vastuullisuuskysymysten osalta. Myöskin niin kuin yhteistilojen käyttö, niiden muuntamiskyvykkyys niin on kiinnostavia asioita ylisukupolvisen asumisen kannalta. Ja meidän tämä yhteisölliseen konseptiin kuuluu paljon se, että niin asukkaat itse omalla toiminnallaan aktiivisesti vaikuttaa siihen, mitä se yhteisöllisyys heille tarkoittaa, koska jokaiselle ihmiselle monesti se yhteisöllisyyden painotukset on erityyppisiä. Mutta ennen kaikkea niin me on todettu, että voidaan lisätä sitä mielekästä elämää, elämänlaatua, toimintakykyä, asukkaan toimijuutta, yhteisiä kohtaamisia ja sitä kautta vähennetään asukkaiden yksinäisyyttä ja opitaan tuntemaan paremmin naapurit korttelissa ja pyritään myös saamaan kortteli avautumaan koko Jätkäsaaren alueella, olemaan osa Jätkäsaaren kulttuuria ja luomaan siihen niin ominaispiirteensä. Tihän on hienosti tuossa hyvän Toivopuiston kupeessa, jolla me saadaan laajennettua toimintaa myöskin niin, että se avautuu tuonne puiston suuntaan ja kutsuu ikään kuin ihmisiä osallistumaan toimintaan. Nämä kaikki tämmöiset arjen kohtaamiset ovat tärkeitä asioita. Sujuvan arjen lisäksi luodaan ihan jokapäiväisiä kohtaamisia asukkaiden kesken ja pyritään aktivoimaan asukastoimintaa. Korttelin toteutuksessa niin on suuressa roolissa myös tämä ikäystävällisyys, eli ikääntyvän ihmisen näkökulmasta on monia lisäsuunnittelua vaativia yksityiskohtia ihan jo openkahvoista lähtien siihen, että miten liikutaan mahdollisesti siinä tilanteessa, kun tarvitaan apuvälineitä tai on muuten terveyden kanssa tai liikkumisen kanssa haasteita, tai voi olla esimerkiksi näkökyvyn tai muiden asioiden kanssa haasteita. Eli ajatus on se, että tästä ei tarvitse muuttaa enää mihinkään. Monille laukaiseva kynnys on se vaihe, kun etsitään tavallaan loppuelämän asuntoa joko eläköitymisen jälkeen tai viimeistään siinä vaiheessa, kun huomataan, että välttämättä se oma kotitalo tai rivitalo ei olekaan enää se paras paikka asua. Tässä on hyvin huoletonta ja turvallista asua tämän tyyppisessä ympäristössä ja ennen kaikkea ympäristö huomioivaa. Kiitos Petri. Olen Katariina Välikangas Yrjö-Hanna-kodeilta ja hieman avaan tässä tätä kiertotalouselämää. Se, että kiertotaloutta suunnitellaan sekä rakentamissuunnittelun että itse rakentamisen aikana ei riitä, vaan täytyy myös miettiä tätä kiertotalouselämää sen asumisen näkökulmasta ja minkälaista asumista siellä eri ikäryhmillä tulee sitten tulevaisuudessa olemaan. Sitä varten tarvitaan konseptin toteuttamisen ja osallistamissuunnitelma ja sitä hyödyntäen jo tässä rakentamisen aikana päästään miettimään niitä erilaisia mahdollisuuksia, mitä kortteli itsessään, korttelin ympäristö ja myös muut toimijat Jätkäsaaressa ja Helsingissä, miten heidät voidaan integroida tähän kiertotalouselämän toteutumiseen. Mutta jos ihan ensin katsotaan tätä suunnitelmaa, siinä näette on monta erilaista ryhmää ja tämä konseptiryhmä tässä kertoo siitä, kuinka me olemme tässä sekä suunnittelun että myös rakentamisen aikana miettineet sitä, että minkälaista kiertotalouselämä on ja miten sitä tullaan toteuttamaan. Me olemme myös pitäneet näitä asukas- ja teematilaisuuksia tällä hetkellä yhteensä jo 5 kappaletta, joissa tulevat asukkaat ja jätkäsaarelaiset ovat päässeet yhdessä meidän kanssa miettimään, että mitä se kiertotalouselämä on. Sen lisäksi meillä on tulossa kortteliryhmä, jossa pohdimme sitä korttelin näkökulmasta ja korttelin lähiympäristön näkökulmasta, mutta myös sitten palveluryhmässä asumisen tuen
näkökulmasta, että mitä eri ikäryhmät siellä korttelissa asuessaan, minkälaista tukea he tulevaisuudessa tulevat siihen asumiseensa tarvitsemaan. Ja mitä se tarkoittaa se asumisen aikainen kiertotalouselämä? Sen lisäksi, mitä me yleensä ymmärretään kiertotalouteen liittyvällä toiminnalla, niin tämä rakennus ja myös sitten se rakennuksen muuntojousto, josta Petri jo vähän äsken kertoikin, niin se auttaa tämmöisen kiertotalousosaamisen ja elinikäisen kodin tämmöisessä viitekehyksessä siihen kiertotalousyhteisöllisyyteen valmistautumisessa. Ja se oikeastaan, mitä myös se kiertotalouselämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä keskinäistä auttamista. Esimerkiksi voi olla erilaisia auttamisen mekanismeja, laajennettua perhettä, kotona asumisen tukea, erilaista monisukupolvista vaihdantataloutta, mutta voidaan sitten myös tehdä vähän palveluksiakin toinen toisillemme, vaikka tällä meillä ei ole Helsingissä tutulla nappi naapuriin mallilla. Ja jakaminen toki on osa kiertotalouselämää, yhteiset työkalut, yhteisviljelmät, yhteistuotanto ja vastaavia muita tämmöisiä yhdessä tekemiseen liittyviä toimia, jotka myös niitä eri sukupolvia siinä korttelissa yhdistävät. Ja toki sitten myös erilaiset yhteispalvelut, jotka sitten voivat tarkoittaa sitä, että korttelin omat kiertotalouteen ja pärjäämiseen liittyvät palvelut mietitään yhdessä ja sieltä voi löytyä vaikka yhteissuutari tai joku vastaava kotiin tuotava arkipalvelu, joka sitten asukkaiden näkökulmasta helpottaa heidän elämistänsä. Ja tämä on oikeastaan prosessi, tämä kiertotalouselämä ja siihen liittyvät toiminnat. Se lisää asukkaiden ja myös meidän, jotka sitä tutkimme ja rakennamme tulevaisuudessa lisää kiertotalouskortteleita Suomeen. Se lisää meidän kiertotalousosaamista monesta eri näkökulmasta. Ja näin ollen toivotan teidät tutustumaan meidän Jätkäsaaren elinikäiseen kiertotalouskortteliin osoitteessa www.yrjöjahanna.fi. Kiitos.